Isäni Jussi tuli Kuusamon 60-luvun lopulla ensimmäistä kertaa ja ihastui Kuusamon luontoon heti ensikäynnillä. Ja metsästi ja kalasti täällä alueella ja pari vuotta sen jälkeen sitten osti Ahosaari-nimisen saaren tuosta Kitkajärveltä. Ja sitten vuonna 73, joka sattui olemaan sama vuosi, kun itse synnyin, niin isä huomasi sattumien kautta olevansa konkurssissa hiihtokeskuksen omistaja. Ja siihen päivään mennessä ei ollut isä eikä äiti eikä yksikään mun sisaruksista käynyt vielä rinteessä. Siitä lähti oikeastaan meidän perheyhtiön tarina täällä Rukalla. 50 vuotta me ollaan kaksi perheyhtiön kvartaalia, niin kehitetty aluetta ja kehitetty Rukaa yhteistyössä tietysti kaikkien alueen yrittäjien kanssa. Ja se on ollut pitkä ja hieno tarina. Ja oltiin tuolta köytylänä. Me halutaan olla maailman paras hiihtokeskus perheille ja aiotaan kasvaa tulevina vuosina myös vahvasti. Ja tällä hetkellä meillä on isot investoinnit käynnissä tuolla Rukan itäpuolella ja Rukan laaksossa uusi hotelli rakenteilla sinne. Ja tässä vieressä kulkee tämä meidän uusi gondolihissi, joka yhdistää nämä Rukan eri puolet. Ja se on oikeastaan suurin investointipuolen kuvio, mitä meillä on tällä hetkellä työn alla. Ja tässä on oikeastaan se pitkäjänteisyys on meillä ollut myös tässä rakentamisessa ja suunnittelussa semmoinen ohjenuora, että tämäkin kylä, mitä nyt rakennetaan tuonne toiselle puolelle tunturia, niin vuonna 2003 on ensimmäiset suunnitelmat siitä tehty ja nyt ollaan sitten rakennuspuuhissa. Iso tavoite tässä seuraavien vuosien aikana, että me halutaan nostaa kesäsesongista talven rinnalle. Sen eteen tehdään töitä, rakennetaan pyöräilyreittejä, rakennetaan palveluita, tehdään markkinointia ja koko Lapin kesässä on aivan mieletön mahdollisuus. Niin kauan kuin muistetaan se pitää tästä Lapin luonnosta huolta, koska se luonto, puhdas luonto, sitä ei enää valmisteta. Se on se, minkä takia tänne kansainväliset asiakkaat haluavat. Me ollaan perheyritys toisessa sukupolvessa, eli meitä on 5 sisarusta, jotka jatkaa isän työtä täällä Tunturissa. Se on oikeastaan kaiken toiminnan pohja. Meillä on tavoite, että me saataisiin nämä yritys myös siirrettyä kolmanteen polveen. Ja se on meille semmoinen iso asia. Meillä on 5 sisarusta nyt puikoissa ja 13 lastenlasta tuolla nuorta polvea kasvamassa. Ja toivotaan, että he aikanaan sitten olisivat näitä yrityksiä jatkamassa eteenpäin. Ja se perheyrittäjyys oikeastaan tuo, itse näkisin, että myös alueelle semmoista varmuutta ja pitkäjänteisyyttä siinä toiminnassa ja samalla tavalla henkilöstölle varmuutta niistä työpaikoista ja siitä, että me ollaan täällä tekemässä työtä vielä 25 vuoden päästä.